Keskustelua Euroopan unionista, sen nykytilasta ja tulevaisuudesta ja Suomen paikasta yhtenä Euroopan unionin jäsenmaista tarvitaan ennen kaikkea siksi, että Euroopan unioni on niin keskeisen tärkeä viitekehys politiikan tekemiselle ja liittyy niin moneen asiaan jäsenvaltioiden elämässä. Ja ottaen huomioon tämä Euroopan unionin keskeisyyden on suorastaan hämmästyttävää, että kuinka vähän tällaista syvempää keskustelua unionista loppujen lopuksi käydään ja sekin, että kuinka usein tämä keskustelu jättää laadullisesti aika paljon toivomisen varaa. Usein tämä keskustelu menee intämiseksi kahden ääripään vaihtoehdon välillä. Yhtäältä ollaan tarjoamassa enemmän EU:ta, syvempää integraatiota kaikkien mahdollisten asioiden suhteen, toisaalta vaatimassa koko unionin purkamista tai ainakin oman jäsenvaltion eroa siitä. Ja tosiasiassa se todennäköinen vaihtoehto, mitä unionin suhteen tulee tapahtumaan, on jotain näiden välissä, ja siellä on lukemattomia erilaisia vaihtoehtoja, mihin Eurooppa voi tästä eteenpäin mennä. Ja relevantimpaa ja tärkeämpää olisi käydä näistä välimallin vaihtoehdoista keskustelua, kun sitten intää näistä ääripäistä. Brexitin myötä 2016 kesäkuussa, kun Iso-Britannia päätti erota unionin jäsenyydestä, unioni tuli historiansa ehkä dramaattisimpaan tienhaaraan sikäli, että siihen mennessä liike oli kulkenut ainoastaan unionin sisään ja oli pidetty suorastaan mahdottomana sellaista vaihtoehtoa, että joku jäsenvaltiosta voisi tulla siihen tulokseen, että elämä olisi parempaa siellä unionin ulkopuolella. Nyt tämä on kertaalleen tapahtunut, eikä täysin poissuljettu ole sekä riski, että joku toinen jäsenvaltio saattaisi ryhtyä tällaisiin samanlaisiin keskusteluihin järjestämään tällaista kansanäänestystä. Jo senkin takia, että tällainen vaihtoehto on mahdollinen, niin tarvitaan rehellistä keskustelua siitä, missä unioni on onnistunut, missä se on epäonnistunut, missä EU-kansalaiset kaipaavat unionia, missä sitten taas sen läsnäoloa ei välttämättä pidetä tarpeellisena eikä ehkä toivottavana lainkaan. Jos kiinnostaa tutustua enemmän sellaisiin visioihin, mitä Euroopan tulevaisuudesta on esitetty ja perehtyä näihin erilaisiin vaihtoehtoihin, suosittelen lämpimästi lukemaan esimerkiksi eduskuntatutkimuksen keskuksen tuottaman keskustelupaperin, johon on pyydetty 9 ulkopuolista puheenvuoroa Euroopan unionin kanssa eri tavoin tekemisissä olevilta henkilöiltä, ja johon sitten eduskuntatutkimuksen keskuksen oma työryhmä on laatinut tällaisen noin 15 sivun mittaisen tausta-asiakirjan siitä, missä Euroopan unioni tällä hetkellä menee ja miltä sen tulevaisuus näyttää.